No niin, sitä ollaan täällä Taivalkosken kunnan puolella ja tarkoitus olisi lähteä tonne Soiperoisten lenkille tuossa käymään kierros. Se on tuossa Rääpysjärvi ja Soiperoinen ja tuossa sen kokonaispituus, niin onko se vähän reilu 5 kilometriä. Ja yhden yön taktiikalla majoite on matkassa ja sitten on tämä Karvakamuki tuolla. Karvakamuki on tuolla lähtövalmio. Sillä tuntuu olevan kaikista kovimmat menohdot. Tämmönen Soiperoisen lenkki täällä polku pitäisi kiertää. Joo, harjumaisemaa olisi odotettavissa ja sitten laavua ja mitä siellä on tuli paikkaa ja tuossa nyt vähän historiaa sieltä kävisi tuosta niin. Siellä on Metsähallituksen hiilitoimisto valmistutti sodan jälkeen 1940-luvulla puuhiiltä Saarilammen pohjoispuolella sijaitsevassa Saarilammin ahossa. Paikalta löytyy 3 hiilimiilun pohjaa ja miilun polttajan mökin rauniot. Joo, siellä on monenlaista. Rääpysjärven rannalta on löydetty 1700-luvulla asustaneen kalastajan vaatimattoman torpannin verkkoladon ja kalasaunan jäänteet. Soiperoisen männikkökankaita hakattiin 1800-1850-luvulla tervanpolton kiivampana aikana. Joo, semmoista. Lähdetäänpä katsomaan tarkemmin sitten, mitä sieltä eteen tulee. Joo. Niin, tässäpä on tämä Soiperoisen autiotupa. Vai onko tämä nyt päivätupa? Siellä on varmaan puuvaja tuolla ja sitten tästähän pääsee sitten tuonne toiselle puolen harjanteelle tuosta. Tulipaikka on tuossa hienolla paikalla siinä. Rääpysjärvi.
Ei vaan korjaan soiperoinen se tässä. Joo. Näinhän se pitää olla. Jaa, miltäs se näytti tupaa siellä? Pienoinen. Eihän tämä ole kuin tämmönen... Joo, tämä olikin tämmönen... kota, eikä mikään... Joo, tulipaikkahan tämä, eikä mikään... autiotupa. Joo. Näin on, joo. Siinä on ihan asiallinen kota siinä, joo. Tänne. Näypä kiinni nappan tuon. Joo, soiperonenhan se tosiaan tämä ja sitten on tuo harjanteen toisella puolella on sitten tämä isompi rääpysy. Kyllä. Kirkas on vesi soiperoissa, on todella. Aikamoinen tuuli käy tässä. Eipä ole ötökkää vielä ainakaan. Joo, tämä menee tästä tuonne Harjanteelle ja lähtee sitten tuota Harjanetta pitkin lähtee tuonne. Luna. Siitä nouse ylös. Noin, lähtee nousemaan. Oota, Lu. Oota. Kyllä tässä lämmin tulee. Lämmin tulee.
Kyllä on. Hienot on maisemat. Todella. Joo, on siinä aika jykevää petäjääkin tuossa. Joo, no. Joo, tämmöistä mukavaa harjannetta pitkin menee tämä polku täällä. Pikkusen siinäkö ötökkääkin vähän sen tuossa pörrää joko, mihin ei tuuli pääse niillä. Tuossa oikealla on sitten se Rääpysjärvi ja Soiperoni sitten tuossa vasemmalla. Ja tää Harjanne menee sitten tästä välistä mukavasti. Joo, hienot on maisemat. Käpytellä. Siellä on vähän tyhjennyshommat menossa. On se kirkas vesi. Kerta kaikki.
Joo, pientä breikkiä tässä. Hieno paikka tässä. Tässä on ollut laavu, mutta eihän tässä ole mitään laavua enää. Se on tuossa. Siinä se ilmeisesti on ollut laavu, mutta ei siinä ole kuin kivet jäljellä enää. Joo. Hieno paikka. Tästä lähdetään vähän. Mennään Harjanteen reunaan ja mennään siihen. Sinne vähän niinku takaisin päin ja sitten sinne toiselle laavulle. No niin, lähdetäänpä sinne jatkamaan sinne laavulle tässä. Olisiko sitä 300-400 metriä tästä? 300-400 metriä tästä on? Ajainko näin jyrkkä? Niin, onpas siinä. Komea paikka. Hienolla paikalla vaan. Todella. Todellakin. On. Täällä on hyvä riippumattomuus. Niin on. Häh? Kyllä löytyisi niillekin paikkaa. Mitä se luvakin vuokra ei? Haluaisitko enää ruokaa? Joo. On kyllä hienolla paikalla tässä. Laavu. Laavu ja tulipaikka siinä ihan. Tuollahan on sitten vähän empänä on liiteri, eli puita, ja onko siinä sitten WC, en tiedä. Tätä käydään vilkaisemassa.
Kyllä siinä taitaa WCkin olla. Mikäs on puutilanne? Katsotaan. No sehän on hyvä. Kyllä. Siellä on. Hyvin on puuta vielä. Kirveskin siinä jo. Onhan se sen verran jämerään tekoa, että ei varsin ihan ensilyönnillä mene kyllä poikki. Ja sen verran raskaskin vielä, että kukaan kehtaa varastaa varmaan. eikä tarvii varastaa. Joo, puuta on hyvin. Kyllä. Joo, ja tässä on sitten WC-puoli tässä. Joo, ja sekin on siisti systeemi. Kyllä. Joo, on. No, mikäpä se siinä? Kyllä tässä passaa ruveta iltaa viettämään meille. Katsella sitten vähän telttapaikkaa tarkemmin tuossa. No niin. No niin, siihenpä se saatiin teltta pykättyä. Aika tasainen paikka oli kyllä tuossa kun polun tapainen siinä menee tuossa. Mutta kyllä se siihen tasaisen. Onpa. Tökkäävä. Tämä kerran nuo lattiat ja makuupussit tonne. Sinne valmiiksi. Tiedät, tässä pikkuhiljaa tuonne laavulle ruuan laittoon. Seuraava vaihe. No niin. Tuuppa tänne rinnassamaan houkkuun. Joo. No niin. Siitä vähän retkiruokaa naamaan. Jaa, se kiehukin.
siinä olisi sitä. Miten tosta nyt on? No niin, siinä saatiin vähän evästä rinnalle ja jos siinä meillä iltakahvit tempasis vielä ja siinähän sitä sitten pääsee mukavasti kattelemaan ilta-aurinkoa tässä kun ilta ehtii, joo. Alkaa tuo tuulikin pikkuhiljaa tyyntymään. Rääpysjärven rannalla ja Rääpysjärven laavulla. Luna, tulepa tänne, tule tänne, tule. Eikä jos se vesi sulla siitä. Sinne saatiin tosiaan teltta tuonne vähän. Tässä laavun lähellä ei ole kovin tasaisia paikkoja ollutkaan, niin se piti viedä tuonne. Ihan hyvä paikka. Ihan hyvä paikka. No niin, karvakamukin on siinä levähtämässä. Joo. Pientä lepoa tässä teltassa ja sillä lailla. Tuuli on tyyntynyt ulkona ja kyllä me vielä lähdemme käymään tuossa laavulla varmaan. Katsotaan, jos paistettaisiin vielä makkarat siinä. Paistetaanko me makkarat? En minä kyllä jaksa enää. Eikö jaksa? No mietipä nyt. No se voi olla kyllä, että ne jää sitten ihan minun kontolle ne makkarat. Joo. Mikä muuten fiilis? Ihan hyvä. Miltä se tuntuu olla soiperoisissa? Ihan hyvältä. No niin, se on mukava. No niin, siinäpä sitä Vilhelmiä olisi tarjolla. Tätä Lunallekin vähän antaa. No niin. Hyvä. Maistuu. No niin. Rääpysjärven rannalla aletaan pikkuhiljaa laittaa levolle, eli untemaille tässä. Karvakamu siinä on jo pistänyt
silmät kiinni. Eikös täällä tämä... Ei ole vielä ihan. Ei oo vielä silmät kiinni, mutta ei oo kaukanakaan. No niin. Sillä lailla ei muuta kuin hyvää yötä. Aurinkoiseen aamuun saamme herätä täällä Soiperoisissa Rääpysjärven lähettyillä. Joo. Kyllä. Hieno on sää. Ja tyyni. On. Rasvatyyni on järvenpinta kerta kaikkiaan. Aivan. Pitää ruveta aamukahvin keittoa tässä. No niin, siitähän se lähti. Keitin pöhisenä ja aamukahvit. Siitä kohta pääsemme lähtemään. Ei siinä kyllä metsäpalovaroituskaan ollut voimassa Taivalkoskella. Täytyy katsoa, että teemme kyllä siihen pienet tuleet vielä. Telttayö oli, voi sanoa, semmoinen normaali telttayö. Nivusia särki vähän ja niin poispäin. Ja kyllä se eihän se pakkaselle mennyt, niin olisiko semmoinen 4-5 astetta ollut varmaan lämmintä yölläkin.
No niin. Tässä on Soiperoisen vaeltajat pikkuhiljaa aamutoimet saanut suoritettua ja lähdemme käymään tuon kierroksen tuossa ympäri tuolta ja pikkuhiljaa sitten tuonne lähtöpaikalle. Että kiitokset Räpsyjärven laavu ja telttapaikka. Tässä oli ilo olla. Sää oli kyllä mitä parhain. Joo, lähdetäänpä jatkamaan matkaa. Siellähän on venekin tuolla. Oma. Käki siellä kukkuu. Kyllä se on kesä tullut. Niin sanoiko että vene jossakin? Sehän kukkuu niin kauan, kunnes se saa kypsää hillan suun. Eikö se tämmöinen ole vanha sanonta? Kuinka liian vanha sanonta? Tuossa on vene tuossa vähän matkan päässä. Siinä on kaksi eri venettä. Toinen on vähän vanhempaa saapumiserää tuo. Ei enää merikelpoinen ollut tämä alus. Ei ole. Joo. Miltähän ajalta tämä on? On siinä varmaan sitten vähän aikaa kun kyllä. Siinä on sitten vähän tuorempi tapaus tämä. Joo. Kyllä mukavat on maisemat tallustelut. Kerta kaikkiaan. Jatketaan matkaa.
Luna. Luna. Huuta Lunaa. Muista ihana paikka tämä harjanne, kummallakin puolella. Niin on. Siinä on hienolla paikalla polku harjanteen päällä. Jyrkkä rinne tuonne alas. Onhan se kyllä siinä. Eilen otettiin. Sykkeet nousi perille. Tuonko joskus apua ylös, niin jos monta kertaa hyvä. Joo, ei sehän kävisi kuolemaksi. Huhhuh. No niin, siitäpä sitä eilen punnerettiin ja ei se ihme, jos siinä vähän sykkeet nousitte. Aika jyrkkä tai sitten kunto on sen verran heikko, että se pannee lähettämään. Joo, siellä on tuolla porukkaa tuolla. Mutta voitaisiin vähän, jos minä kuvaan vähän tätä. Minä menen sitten. Luna, joo. Ai onko tuolla porukka? On. Luna on. Lienepä tuolla rappu. Hyvä. Ehkä tämä koira vetää. No niin, Luna. Ei mene, Luna. Ei. Ota. Ota, Luna. Ota. Luna on. Siellä on koira. Pariskunta. Siellä on se koira. No niin, tule. Mennään, Luna. Mennään suoraan auto. Taidama mennä. Oho. Taidama mennä, joo. Luna. Tule. No mikä siellä nyt mielenkiintoinen oli?
mettä tuohon kurviin, niin mistä tulee. No niin, siellä alkaisi olla soiperosilleenkin käytynä ja veettiin vähän pitemmän kaavan mukaan. Eli veettiin tuonne Räpsyjärven venelaskupaikallakin mutka käytiin. Mutta hyvä lenkki. Siinä sitten oltiin yötä tosiaan tuolla Räpsyjärven laavulla ja kelithän oli kyllä mitä parhaat. Vai mikä se on kumppanina yhteenvetona reissusta? Todella mukava reissu ja hienot maisemat. On, kyllä maisemat on mahtavat. Kyllä kannatti lähteä. Kyllä. Tuo tiehän on sitten, Vapaapäivien viettoon tänne. tiehän on 5,5 kilometriä, se oli tuolta No aika hyvähän tuolta Kuusamo, Oulu tieltä ja siinä paikoihan siinä oli semmoista epätasaisuutta, mutta pääosin kyllä kovalla pohjalla meni. Hyvä oli tulla. Joo, tästäpä sitten lähdemme pikkuhiljaa kotia kohti. Semmonen.